No tässä näette, että kyllä tässä neliöitä piisaa. Että tää on kiva koti. Vaimohan tän on aika pitkälti sisustanut. Tää perheen ehdoillaan tässä mennään. Sun omaa kädenjälkeä on vähän minimaalisemmin täällä vai? Ja on mulla aika paljon semmoista ihan niin kuin teknistä ylläpitohommaakin. Teen paljon. Sä työhuoneesta mainitsit tuossa aiemmin, että sulla on se täällä jossain. Joo, on kyllä. Tai työhuone ja työhuone tavallaan. Sinne tungetaan kaikki se kama, mitä vaimo ei huoli kesämökille. Semmoista sinne ilmestyy. Mistä sitä tavaraa ilmestyy? No, Anopilta. Niin, että eihän tää sillä tavalla mun oma huone ole, että kelpaa lähinnä Anopin nukuttamiseen silloin, kun se, tai siis hän on meillä käymässä. Varokaa. Siellä se nyt vetelee untapalloa. Hyvä lätsäkällä vielä tunni. Niin no kai se uni siellä maistuu, kun vähän niin kuin kotonansa ois.